Vaatelaisen johtaman maajoukkueen silmissä siitä tavoite pelata vuoden 2016 EM-lopputurnauksessa. Vaatelainen on suomalaisella sisulla ja jääräpäisyydellä ajanut maajoukkueelle joulukuuseksi liittyä pelitapaa, mihin tulee pelaajien ryhmityksestä kentällä. Pelitapa on toiminut harjoituksissa ja osin myös maaotteluissa, mutta kun kyseessä on niin sanottu tosipeli ja taistelu MM-karsintapisteestä, uusi on varittanut neulasensa lattialle. Moni jalkapalloasiantuntija olisikin valmis puskaamaan koko joulukuusen suuntiolle. Yksi Vaatelaisen teeseistä on ollut korostaa pelirohkeutta. Viimeisessä MM-karsintaottelussa pelirohkeutta osoitti vain vastustaja Georgia, joka on samassa tilanteessa kuin Suomi, eli rakentamassa tulevaisuuden joukkuetta. Siinä missä Georgia uskaltaa rohkeasti pelaten hakea menestystä nuorella joukkueella jo meneillään olevassa MM-karsinnassa, Suomen leirissä kehoitetaan muistamaan, että tavoitetulosten tekoon on vasta vuosien 2000